No niin, eli nytten taas Minecraftin pariin, en muista monessa koossa, mutta on jo aika monta osaa, eli meillä on nyt nämä laavat. 14 jos jotain tämmöstä, eli kuitenkin ihan hyvin rullaa. Mä tein itseasiassa... Viime jaksossa me otimme ylös laamat ja sitten me heiteltiin... Ja kuitenkin paljon edistystä. Käytiin hakea timantteja tuolta maanalta ja löytyi itseasiassa aika hyvin löytyy. Joo, timantteja on, alkaa kyllä olla. Nyt mä tein, ja nyt mä menen ensottaamaan täältä sen yhden. Kyllä. Oikein edistyy peli tällä hetkellä. Tässä varmaan... Pari takaisku on tullut, mutta... Ei se mitään, ei se mitään. Onks lapis lasuli? On meillä niitä jossain täällä. Aa, löyty. Joo. Mä kävin enchanttaa meille. Tää toinen timupikki on sun. Onks meillä kaks? Tää missä on efficient 1 on sun ja tää missä on efficient 2 on mun. Okei, okay. Heitä se johonkin. Ei nyt paljon merkitse tohon, mutta... Tossa on se. Joo. Mitä noi syö noin laamat? Syöks ne mitään? Mun mielestä ne ei syö mitään. Eiku, villi, onks viljaa? Ei mä kokeile. Porkkanoita? Onks meillä? Ei, meillä on perunoita. Oi, mitä ne on? En tiedä, mitä nyt tekis silleen. Meillä on hyvin kavaa, tietenkin me voidaan mainata lisää, mutta niin. Tiedä, vois alkaa tehdä jotain epämääräistä systeemiä tai sit lähtee jossain välissä seikkailemaan. Laamat on kyllä ihan hauskia. Kuvan näistä. Johonkin thumbnailin saa kuvan näistä laamoista. Noin. Tohon piti muuta joskus tehdä se vipuolisko, eikö tehdä se? Joo. Joo. Pitäskö lähteä netriin tässä? Itse se vois olla itse asiassa ihan pätevä juttu. Se vois olla ihan viisas. Joo, tota, muistatko sä miten toi vipu tehtiin? Jotenkin. Kun mä muistin sen joskus, mutta niin kun se ei nyt vaan halua toimia. En oo ihan varma. Okei, okay, no meillä ei täällä olla stonee. Tuonne ei cobblestone oo. Cobblestone, mutta ei stone. Ei sen sanoo, ei sen mun mielestä tehty. Kyllä, siihen mun mielestä tarvii. Eihän tarvii. Tikku ja cobblestone. Oletko aivan varma? Joskus, joskus tarttis tänne. Mä just katon tosta resipupua. Okei. Okay. No siis se on ollut. Mä tein leveri. Mihin sä tarvitet? Pistä se tohon dropperin tai dispenserikin. Noni. Voidaan ampua sillä. Koska eihän me näitä lumipalloja tarvii, niin mä heitän ne sitten. Tai niitä sen verran kun mä. Lähetään käymään siellä. Joo, mennään haittaako vaan. Haittaako jos teen timu? Ei se haittaa, eikö meillä ole kuitenkin timua? Ehkä se ei ole mikään järkevin, että... Ehkä... No joo, ihan sama. Hyvin mahdollista vaan, että me menetetään se, joka on sitten vähän ei, paskempi juttu. Meillä on timu aika paljon. Joo, onko meillä nuoli jossa? Siellä on yksi. Siellä on yksi kans. Onko sitä lapista jossain? Lapista on tietysti, se oli stökki. Mitkä? Okei, mitään vakavaa, et... Mitään täällä vakavaa. Täällä on muuten meidän talon alla tällä luolla. Ah. Sitä emme tässä jaksoa. Joo. Talon alla, tässä tällaiset tuota. Joo. Mä tarvin ruokaa ja mä tarvin enchantia. Meillä on runsaasti ruokaa. Ja... No, vois tehdä näitä arveja. Onks meillä tuota flinttiä? Meillä on ainakin kaks. No joo. Muista meillä oli fetheria, mutta missä ne ovat? Siinä. Nyt saa kuin pari nuolta tehtyä, mutta ihan sama. Ja siis 10, no joo. On
Mä lähden pistää lapis tonne. Joo. Sharpness might. Mulla ei muuten mitään hyvin milloin me aloitettiin tää jakso. Ehkä... Mitä Smite tekee? Smite... Mä en koskaan kuullutkaan. Smite increases damage dealt skeletons, zombies, wither skeleton, zombie pigman. Skeleton Horde is raised with Phantom Patrol. Each level currently add 2.5 extra damage. Miks toi on ihan... Sharp. Toihan on itseasiassa aika hyvä. Toi on hyvä, paitsi paljon sharpness antaa. En tiiä. Se antaa vaan 1.25 damage level, joten mun järkmähän tota Smite. Nyt mulla on Smite tuttunut jo. Lähetään. Joo, vois sen sitä lähteä. Mä teen pari nuolta vielä. Mä otan tosta vähän dirtiä. Ai niin, vois ottaa mut jotain silleen rakennuspaskaa mukaan. Kobleja. No niin, venää mitään. Kobleja, me voidaan suojata se portti tuolla, koska Dasthan pystyy rikkoa oksin. Oho joo, se olis muuten vähän paska juttu, jos niin tapahtuisi, että... Meillä on ylimääräistä obsidiania, niin mä otin messi. Joo, okei, okay, ihan hyvä. No joo. Aika, lähetä vaan. Osuu tohon laamaan. Netriin, kyllä. Antiklimaattinen. Tältäkö se tuustuu syödä? Eka kertaa nuusta. No niin, voi persen, näitä Big Banääkin on. No mennään, mulla on jousi. Älä osu, vaat osu niihin Big Banääkin. Mennään. Perse, eikö nyt pysty blokkaamaan nyt se ammuksia? Miten? Lyö niitä. Ai, kädellä vai? Näin. Miekka. Vai käyks miekka? Käy. Kaikki käy. Okei. Okay. Ai. Perse. Mä en osu niihin koskaan. Vie sen huomio pois siitä portaalista. Täällä sen portaalin edessä ole. Voi! Näet sä, Pekka? Voi vit! No... onks meillä Flintan stiiliä? Ei ole! No! Ihan saa heikata sinne sitä tulta ympärille. Tämähän, kaikkihan löytyy. Vitun tyhmää. Ehkä on ihan okei. Okay. Hei! Seittän. Hei, se oli ihan yhtä lailla sun syytä. Saatana. Mene pois runkkarikästi. Toi on niinku ihan perseestä. Miks sä menit sen? Miks mä oon tulleessa? Topsen autista. Kuvaat näistä Bitmanit. Kuvaat tässä niin mitä. Okei. Okay. Voiks näistä magma kubei kuitenkin lyödä? Voi. Joo, saaks niistä jotain? Saa. Mien ois semmosen nirhaan mennä. Mä näin semmos jossain tää. Ai niin, tota vitun hidast. Mä yllä, Pekka, että... Tapetaan toi gästi. Okei. Okay. Mutta aina kun mä lyön, niin mä en nousu. Älä lyö, anna mä lyön. Okei. Okay. Se jätti meitä rauhaan. Houkutellaan se vittu tuosta portaalin. Joo, mä yritän saada ton portaalin taas syttymään. Paljon expaa sulla? 10. Onks sulla rautaa mukana? Ei. Mä ajattelin, että jos järkevi rakkaan. Miks toi kasti on? Tänne tuli salaa toinen kästi. Joo, täällä on kaksi kästiä. Mä ajattelin, että järkevä ratkaisu olisi se, että mä tapan sut, sä meet sytyttää sen portaaliin ja sä haet sieltä meille uuden pintaistiin. Tää on muuten itse asiassa aivan mahdollistakin. Mut sä spavnaat sille meidän ihan ekalle spavnille. Mut sä haet sun tavana sinne meidän beisille. Sivena. Sivena on. No niin, nyt se tippu. Hei, se tippu semmonen tier-homma. Joo. No mä tapan sut nyt ja... Häh? Ota armorit pois. Siis miksi sä mut tapat?
Et sä menet sinne takaisin meidän base, no spawnille. Tai, ja haet meille flintastille, ja syytät sen portaali ja syytät sen täällä. Okei. Okay. Okay. Et sitten, tota... Menetän meidän kavoja. Mä spawnin siellä sänkyyn. Aota. No... No tässä niin sitten kestäkö. Tässähän ei pitäisi sitten kauaa edes nokka tohista. Se meidän portaali on syttynyt tältä puolelta. No okei, mä tuun sinne sitten. Joo, mutta kyllä mä tulen... Sä oot tulles älä... Nyt... Kato hei, sehän on... Mä vaan tulla syyttää se tältä puolelta. Sehän on jo syttynyt. Eiku tältä puolelta. Eiku tää, tuu... Aa, meillä on uusi portaali. Mä en tiedä, niinkun... Miksi tämä nyt toimii näin, mutta mennään pois. Eikö vaan, annaks sä vaan mukamat itse asiassa? No, eka nyt blokataan tää portaali. Joo. Otta sen nyt kusin. Hei. Mitä näille menetätte? Okei. Okay. Nyt meillä on niinku periaatteessa täällä kaksi portaalia, että tota... No syytä se toinenkin halata. Okei. Miks tänne itseasiassa pystyttää jotain Pigman-farmia tai jotain varmaan? Joo, mut ei nyt vielä suhteta niitä, kun meillä ei ole mitään kamaa niitä tuolla niitä. No mun meillä on itseasiassa kyllä aika hyvät kamat jo, mutta... No ei Pigmania tosta, kun niitä tulee se 17. No niin, no joo. Sä haluut sitten muuten kohta heittää ne mun kammat, koska... No. Joo. Mä oon kind of avuton. Kyllä nyt selviittää niistä. No. Oi. Kamat. Anna. Tähän tällainen. Anna kamat. Noin. Se on myös tätä rakennusmateriaalia, niin kuin kompletoita. No, sain diirittää, no ihan sama. Ja näin alkaa Nether-seikkailu. Joo. Vaikeuksien kautta voittoon. Tästä se lähtee. Mitä me tarvitaan? Okei, glowstoneä. Okei, kerrotaan vaan kaikkea. En tiedä mitä varten näitä tässä tarvii, mutta niitä kuitenkin joskus tarvii. Tää Soul Sandi sen takia, että hakataan Wither. Okei. Okay. Mulla ei oo tota lapio. Jos me laitettais sellanen Nether Fortress, niin voitais käydä hakkaa niitä blazeja. Tekeeks magma blokeilla mitään? Niillä pystyy sitä veden alla. Okei, okay, no mä otan niitä sitten pari. No ihan hyvä. Sinne voi käydä jotain trappeja tuli muuten. Joo, mutta näitä on kyllä aika paljon täällä, että en mä nyt silleen hirveesti. Täällä on nyt paljon, oota niitä. Joo, otan pari. Jos sä menet kyykkyyn magma blokin päälle, sä oot kätevää, lifehacks. Näitä sieniäkin voi aina kerää. Hei, siinä on tommonen magma kube. Tapan sen. En saanut mitään. Mistä ne voi droppaa sitä magma keeliä, jos saattaa. Joo, halutaan mennä näitä valkosioreja. Joo, no vitu. Näistä saa expaa paljon. Tästä on hieno porsi. Joo, näistä saa expaa ihan kivasti. Mä niin, voiko näistä tehdä sitä ihme marmoria vai mitä se on? Quartz. Niin quartzia just sitä. Ui vittu, tipun laamaan noin. Veli ei oo aika kuolla. Koskaan ei ole aika kuolla. Eiks Netherissä oo Enderman? Enderman ei. Onhan. Mä en oo koskaan nähny. Onks joku uusi, koska täällä on. Okei. Okay. No ehkä niitä voi kai sit olla. No niin, siis missä se meidän portaali muuten oli? Häh?
Mitä se meidän portaali muuten oli? Mä en oo ihan varma. Missä sä oot, mutta mä tiedän missä portaali on. Okei. No. Mä en tiedä missä sä tai portaali on. Mulla on arvaus, että se olisi täällä päin. Ei tarvi olla. Onko sitten täällä päin? No minä en haluaisi eksyä. No Netherissä on vähän ikävää. Mutta ihan mahdollista, että minä olisin eksynyt jo. No, ei, tuolla se on. Tuolla se menemmekin. Ei se mitään, minä en ole edes kaukana. Ai vittu Enderman, mitä vittu, mä en sä kattonu sua. No, kyllä sä nyt sen händäät. Joo. Eiks Enderman ei pidä tappaa, et saa niitä hommia, millä pääsee sitten sinne Endi. Ja se pitää mun Blazeen kanssa. Blazeen, niin pitäis muuten löytää täältä semmonen maja. Semmonen porta. No maja saa... Hei, sä et muuten antanut mulle ruokaa. Ei sulla ollu ruokaa. Mulla oli ruokaa, mulla oli niitä porsaanpihviä vaikka kuinka paljon. Ei ollu. Oli, hei anna ne... Mä en saanut porsaanpihviä. No persä, mä tarvii silti mä, ruokaa. Mulla on vaan ne muumat ruoat. Mitkä mä olen hännettu. Elikkä nää lehmät. Nauden. Sisäfile. No. Oli siellä siis saan kohta ruokaa, mä oon tonne meidän mökille päin. Mökille? Päästä saat netret pois. No, joo. Löysit sä sen portaan? No siis siinä mä näen sen. Joo, no mä meitä saa hakea ruokaa tuolta. Tuon puoleisesta. Eiks tää nehtäni tuon puoleisesta? No niin, mut kun me oltiin siellä silloin, niin no en mä tiedä se vaan. Hän lokaa taas. Mutta joo, mitä meillä on? Meillä on täällä Dennisi, Rotten Flashi. Mä kaivoin itteni melkein äsken laavaa. Ah, no, älä. Et ehkä tee silleen enää uudestaan. Lanta olet expajaa. Mullakin on 9 leveliä. Voisin ensottaa tän mun bobin. Koska miksi pysyä? Jolloin näet yhtäkään pillageria. No kuin niin? Pillageria. Ne on sellasii pahoja villageria. Ne raida pillageria. Aa, niin semmosia. Mä en oo koskaan kuullutkaan tämmösistä. Joo, siis ne tuli tossa nyt myös niinku ihan lukkaan. Okei. Okay. Semmonen olisi ihan siisti tavata. Mä oon vähän niinku hävittänyt meidät. Mä itseasiassa otan tähän... tähän... thumbnail-kuvan, screenshotin tästä Netherportalista, niin... No. Perus tää production quality kasvaa. Aletaan joskus edes vähän ajattelemaan näitä pikkukuviakin. Joo, niin siis, eikö sä ole aivan varma, että mistä tää meidän portaali koskaan? Ei ole. Aa. No se on vähän surkeampi juttu. Mitä löytää täältä tällä vi... Täällä on dafaa kvartsia. No sitä kyllä täällä sitä on aika paljon. Kaikki mitä on Netherissä on itse asiassa aika paljon. No mutta mä oon ihan täyttä.
No niin, mä tapoin taas tommosen käästin. Tykkäisikö siitä jotain? Ei, mä kuulinkin, että joku tappoi käästin. Mä siis oon tässä lähellä. Mä kuulin ne käästin. Joo, melko täällä on toinenkin käästi. Löysin portalin. Hyvä. Osu nyt. Miten ei osu? Mikä toi on kaukana toi käästi? Joo, tossa on toi käästi, tuossa on kaukana ihan semmo. Ei siihen edes osu tolon pohjalla. Mä menen tonne meidän talon. Joo, mäkin voisin. Miten mitä sitten seuraavaksi? Lopestakää. Voiks sä lähteä ehkä vähän seikkailemaan, jos löytää semmosen, tiiäks se kun täällä on niitä ihmetaloja tai niitä kaikkea. Tai sit menee tuolla Overworldin seikkailemaan. Overworld? Mikä se on? Se on niinku toi niinku päämaailma. Ai niinku tää? Niin tämä. Tää tuli Pigman. Älä tapa sitä, se on, koska muuten ne on kaikki suhteet. No ne kaikki. Jep. Täällä on vaan yksi. Ei muuten kaikki mitkä tuli netterissä. No kyllähän ne rauhoittuu sitten. Ei rauhoitu. Kyllä ne rauhoittuu. Mä jää Eetu pelattiin. Eiks ne rauhoitu enää? Siis ne ei rauhoittunut enää ikinä. Okei. Okay. Se meni vähän pituus. Eli ei, älä. Okei. Okay. Se oma terveytäsi on kallis. Joo, no ei sitten. Jos täällä maailmassa lähtee seikkailemaan, niin minne tai mitä me niinku edes esittäis, mutta... Meidän sugarcaneit ei oo kasvanut, oot sä käynyt harvestamaan? Siis mä oon harvestanut niitä kyllä. Ja missä meidän sugarcaneit on? No siellä arkos, niitä on kyllä joku 40 varmaan. Mä teen kaikista paperia. Tee vaan, meillä on kans nahkaa joku 10. Ja meillä on yksi kirjakin jossain. Meillä olisi 42 paperia. Joo. Hakkaan pari puuta. En tiedä miksi, mutta ei nyt muutakaan tekemistä, niin... Itseasiassa olisikohan... Mä en tiedä, monet me lopetettiin tää, koska me lopetettiin ehkä kaksi... Tai se aloitettiin joku 25. Joten se on niinku 4-5, joten ehkä voisi olla kohta aika lopetella. Joo. No jos lopetellaan vaikka nyt, mulla ei mitään kuinka pitkä tää on, mutta ehkä tää, kyllä tää oli varmaan tarpeeksi ihan hyvä pitkään. Ei oo nyt muutenkin lopputekeminen, joten toivottavasti näytitte taas jaksoista ja... Menkää ihmeessä kattoo edelliset jaksot, jos ette ole nähnyt, mennään. Jos olette nähnyt kaikki jaksot, niin... Minun kanavani ja... Niin, nähdään huomenna sitten... Menkää myös ihmeessä töihin. Pakko huudella samalla, joo menkää töihin, se on hyvä idea. Heippa! Ja palatkaa huomenna samaan aikaan samaan paikkaan. Joo, no, eihän samaan aikaan, mutta heippa!